cover. Not to cover. What? Morjesta vaan kaikille, tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa mennään testaa pelaamaan ilman nikotiinia Fortnitea. Rehellisesti mä en tiedä oikeesti kertaakaan, millä mä olisin pelannut yhtäkään peliä ilman nikotiinia. Okei, nyt lähdetään sitten suorittaa. Siis mun on pakko voittaa tää peli. Tää on tosiaan ranked-peli, tää ei oo mikään bubla-peli, niin mun on pakko voittaa. Okei, legitisti voitais tällä kertaa droppaa oikeesti ihan jonnekin muualle. Kun mä oon edelleen tonne Restart Reelsiin, niin mennäänkö vaikka tässä pelissä. Rehellisesti, mun puolesta voitais mennä vaikka Riklesiin. Mennään Riklesiin oikeesti. Kävä näyttää Riklesiin taneleille, et kuka täällä servulla on palaa, paras pelaa. Mä vannon mulla oikeesti kemillä ihan pituusti tällä hetkellä nikotiiniin. Oikeesti... Mä haluan sanoa kaikille sen, että älkää edes... Jos te et oo testannut joskus nikotiiniin, niin älkää koskaan kokeilko. Mä oikeesti kadun sitä... Joka päivä, että mä oon koskaan ikinä testannut ja kouluttunut tohon jutun paskaa. Mä oon oikeastaan kaikille, että kuunnelkaa mua, ja jos te et oo koskaan testannut tai ette käytä, niin älkää koskaan enää testatko, tai älkää testatko ikipäivänä oikeesti. Mä voin sanoa, että tuutte katumaan sitä aivan hemmetin paljon. Ja kannattaa kuunnella mua legitistä nyt. Jos teidän mutsia iskeä kertaa tarpeeksi. Shit on! Okei, okay. Peli tuntuu oikeesti yllättävän hyvältä. Tää peli tuntuu vitun smoothilta tällä hetkellä. Tää on vitun jees. Mä tykkään pelaa siis... Mä kuvaan tätä videoa nyt niinku yöllä. Mä kuvaan tätä videoa yöllä, niin mun mielestä niinku... Yöllä tuntuu oikeesti paljon smoothimmalta servut, mitä ne päivällä on. Koska nää on päivällä jotenkin niin tukos nää servut tai vastaavaa. Tää peli pyörii paljon huonommin. Joten jos te ette koskaan tästä pelaa yöllä, niin käykääpä pelaa joku päivä yöllä, niin nää servut tuntuu oikeesti paljon nollan pingisemmältä ja... Jotenkin tuntuu, että tää pyörii paljon paremmin. Tässä on legitsesti. Okei, chatti. Mun on pakko saada tästä. Okei. Kultainen haulikko. Siis tää peli laittaa mut itkee ihan oikeesti. Okei, sitten mennään suoraan boksiin. Kattokaa mitä tää kehari tekee. Oh my god, mä oon hyvä pelaa. Nää ei oo ees huonoja pelaamaan yöllä täällä servuilla. Nää ampuu oikeesti yllättävän tiukkaa nää vihon. Toikin jätkä, ei toi ole mikään huono oikeesti loppupeleissä. Okei, lopultina tästä tulee hyvä peli. Mä en niinku rehellisesti tiedä, onks mä vaan niin oulaa ja... Jätäks mä jotenkin pelottaalta? Tai jotain vastaavaa, kattokaa suoraan naamalle. Teo! Mä. Onks tässä lisää vihui? Ei varmaan oo. Ei varmaan oo. Okei, mä oon aika hyvin selvinnyt ilman... Oho. Mä oon aika hyvin selvinnyt ilman nikotiiniin. Rehellisesti mulla on pari kertaa ollut semmonen fiilis, että mä oon niinku refleksistä yli laitan. Mutta mä pystyn olla legit. Tää on oikeesti varmaan elämää eka kertaa, kun mä tullaan Fortnitea. Yhtäkään peli ilman nikotiiniin. Se on oikeesti niinku merkki chatti siitä, että ei vitus kannata koskaan testaa, koska te koulutatte siihen, että ette voi väittää, että ette koulutuisi, se on vaan fakta. Älkää koskaan testatko. Mä oon puhunut paljon liveissäkin siitä, että oikeesti niinku... Koittanut tsemppaa nuoria ja ettei sitä, että älkää ikia testaa, koska se on vaan vitun iso menetys. Okei, siinä vihu. Tää on vitun näätä. Mata vitu vihu tässä on? What? Mistä se on näin monta vihuu? Tässä on ihan vitusti vihuja. Mitä nää tekee? Mitä näillä on mielessä? Mitä näillä vihuilla on mielessä? Shit on! Mä olin oulai. Siis tässä on vielä joku! Monta vitun pelaajaa tässä niinku oikeesti on. Se viis. Tää Deagle on oikeesti aika kiva ase. Mä jotenkin tikkaan. Full piece.
No tyi, vittu mä annan näille. Mun tos vaan löytää seuraava ärimurri täältä servolta ja ounaa. Okei, sillä on medaljonit. Chatti, kato, toi joku ounaaja. Toi jatkalla haisee medaljonit. Okei, chatti, nyt ounataan tää. Nyt vittu ounataan tää jätkä. Hyi vittu, että mä kolautin. Hyi vittu, mene vittu kotia kasvamaan. Siis etteikö kun mä kolautin tota chatti? Mä kolautin tota suoraan nassuun. Niinku tää on oikeesti vitun... Siis mä katon, että toi kana on vittu vihu. Mistä mä ammuttiin? Sä tulet maksaa tästä. Broidi, sä tulet niin maksaa tästä. Mistä kaikkea kun mä niinku ammutaan? What? Mä pelleilet, että mä en oo vittu kuolematta. Naps! Come on! Mä melkein oikeesti kuolin tuolle, mä en myönnä mitään. Okei, kattokaa tää. Mä näytän teille vuosina tapa. Tost noi, 360. Ei pitkä, ei tuolla voi enää. Olen omena, olen omena, olen pyöreä omena. Olen omena, olen omena, joka vierii sun yli. Olen banaani, olen banaani, olen taipuisa banaani. Joo! Oh my fucking goodness. Oh my fucking goodness. Okei, mä oon oikeesti maailman paras tässä videopelissä. Se on vaan pakko. Okei, antaa. Mä kuolen eli kappaleessa. Saa vittu mua ampuu, rehellisesti. Voitko nyt vittu lopettaa? Ota vittu siitä vitun paviaani. Kattokaa tää. Nyt mä meen vittu. Ei vittu, tossa on joku bot. Okei, mun on pakko nyt loistaa. Anna hymysi loistaa! Mitä rotta meni? Mikä tää rotta on oikeesti? Siis mitä näillä on ongelma näillä vihuilla? Sit mennään pois, täällä on enää 11 hengissä mun lisäksi. Ei vittu mitään. Oh my god. Mä näkään just kun joku silmä. Full beast tätä. Nouse goal! Naps! Mitä nää vihut voi tehdä kun mä oon liian hyvä? Okei, mä haluun legitist ottaa tän snipuun, koska toi on jotenkin kunnon trickshot meininki, tiedätkö, kun mä vedän tuolla kuiskopeen tuolla vitun isolla tähtäimellä. Tää on semmonen kodi vibe. Kato toi esimerkki. Katsokaa tää esimerkki. Katsokaa tää. Okei, vittu mä pyöritään tätä kaveria. Okei, look this. Look this. Hyi vittu kuin näästi.
Okei, itse asiassa katsokaa tää. Katot sä toi, tos noi. Ja tyyiko koiraa pyöriteltiin. Näp, sit siitä kato. Tää on vuosisadan, katsokaa tää. Tää on vuosisadan. Kato tos noi, sit ota tos laivi, 360. Sit tos ylös. Noi. Sit hypitään vielä, noi. Sit tota tos, noi. Kato full piece. Full piece. Oh my god. En mä jaksa pikku kaveri. Pelleen. Miten käy paskalla pelaajalla 2 medaljonia? Mitä mä pikku vään? Se on vetäis kaiteissa rehellisesti. Kattokaa tää. Tos noi. Et sä vittu uutelut. Toi se kuolee. Sit otetaan tosta uusi yritys. Hyi, vittu toi oli likainen. Hyi, vittu mä oon likainen. Mä teen vittu likaisesti näillä pelaajilla oikeesti. Ottais näillä yöunet vittu, kun mä ounaan näit. Sekään seuraava ois. Hyi, vittu. Mitäs poika tekee asialle? Onko okay, se, kattokaa tää, kattokaa tää, kattokaa tää. Nyt se alkaa ampumaan, po. Mä teen näin. Kattokaa tää. Kattokaa tää! Mitä vittua? Musta on vittu edes mahdollista. Siis sätti oikeesti, mä alan pelaa aina ilman nikotiinia. Jos mä alan hittaa tämmösiä shotteja, niin mä alan pelaa aina pelit ilman nikotiinia. No. Onks täs vielä joku? Niin vittu mä otin fallii. Okay. Nyt mennään. Ootte sitten vittu valmiin, pois. No mistä on? Kato. Ei vittu, se oli vika. Eikö siis se oli vika joo, mutta se oli noin lobby. No ei siinä, katsotaan mikä ränkin mä sain. Ja jos tuot uusi kanava tässä kohti, niin pistäkää kaikki kanavat tilaukseen ja pistäkää tykkää tälle videolle, koska 300 likee, niin me itse ei lopeta näiden videoiden tekemistä koskaan. Ja käykää kaikki laittaa koodi orskaa 2 alla loppu iten toppi. Diamond 1! Come on! Diamond 2. Ei siinä, nää seuraavassa videossa. Se on mun päästä moro. Mä selvitin haasteen. Eiköhän, mä selvin haasteesta. Moi!